Moi, mä oon Niko. Normaalisti kesäisin meidän lempipuuhaa on käydä festareilla. Festareilla huikeita livemusiikkia, kavereita, ruokaa, juomaa. Tänä kesänä kuitenkin kaikki festarit on peruttu. Me miettiin, miten me pystytään elämään tän kanssa, kunnes me lyötiin meidän viisat päät yhteen ja keksittiin, että mehän voidaan järkätä meemitalossa meidän omat festarit. Tänään me tehdään se. Tervetuloa seuraamaan meidän festareita. Festareissa se ykkösjuttu on tietenkin esiintyjät. Ja nytten mulla on tehtävänä hommata meidän festareille muuta esiintyjä. Lähetään soittelee. Moro! Moro! Mr. Zeus! Mulla olisi sulle tärkeä kysymys. No? Pääsitkö huomenna esiintyä meidän festareille? Miten? Mä oon jotenkin arvistunut. Kyllä kaikille. Niin. Eli äijäkö on imus? Joo, kyllä, miksei. No niin, tervetuloa meemitalon festareille huomenna. Joo! No niin. Nyt mä sain hommattua ensimmäisen esiintyjän meidän hyvän friendin Mr. Zeuksen. Mr. Zeus on hyvä lämpäri, voisi hommata jonkun niinku pääesiintyjäkin näihin festareihin. Katsotaan mitä mä saan aikaiseksi. Mä soitan pari puhelua, näette myöhemmin kuka meillä on sitten pääesiintyjä näillä festareilla. Mutta nyt pitää mennä järkkään näitä festareita, ne on huomenna, nyt on kiire. Hyvät meemitalon asukkaat, tiedättekö mitä huomenna tapahtuu? Huomenna on normipäivä. Huomenna me järjestetään meemitalossa festarit. Oikeesti? Kaikki festarit on peruttu, me tarvitaan meemitalon omat festarit. Joo. Kuka meille tulee esiintyy? No se on yllätys, mutta ainakin yksi meidän räppärikaveri. Ai Katja. Joo. Ei! En. Kiitos, kättä päälle. No niin. No se oli kättä päälle ja kameralle. Oh, niin oli, niin oli. Tähän tulee lava. Meillä tulee sen koko luokan artisti tänne. Me tarvitaan näin iso esiintymislava. Koko luokan artisti? Niin. Mikä opettaja vai? Koko luokan artisti. Opettaja. Oli kyllä yhtä huono kuin Katjan vitsi. Niin oli. Nyt me pitää alkaa järjestää festareita. Mikä mun osuus on? No sä oot semmonen esiryyppäjä. On lämpärit ja kaikki. Mun on esiryyppäjä. Jaetaan tehtävät. Mä olen festarin promoottori. Mä olen siivousvastaava. Saaks mä tehdä niitä kasvomaaleja? Joo! Roudari järjestyksen valvoja. Joo. Nätti. Oikeesti mun elämää. Mut hei, oikeesti me pitää puhaltaa yhteen hiileen, että me saadaan nää festarit järjestymään. Okei, okay, mitä no me niin sanotaan? Imus! Meidän pitää siivota nää kaikki sohvat tästä pois, kun tää on lava. Okei, okei. 5 minutes later. Stopit, stopit! Purkka pitää vielä imuroida! Ei kuulu mitään videolla, Katja! Homma etenee, kattokaa! Sä imuroit loppuun! Kattokaa, näin jättimäinen lava saatiin aikaan tänne. Et artisteilla on isompi lava kuin tähän yleisölle jää vaan tämmönen alue. No niin Katja, oo joku räppäri, huuda sieltä. Oh yeah. Hei! Täällä on Aase ja täällä on Niko ja vähän aurinkoita. Me tultiin tänne valottaa nää areenat. Nice! Aika kringe, etten sanois. Kyllä, vähän pitää huomista varten vielä treenata, mutta kyllä siitä lähtee. Ja räppikädet kaikki mukaan! Ja bauscha! Lava alkaa valmistua tuolla ylhäällä. Seuraavaksi tekniikat lavalle, eli valot, kajarit ja DJ-laitteet ja kaikki vehkeet ja pelit. Abrakadabra. No niin, homma etenee. Täällä on jo PA valmiina ja DJ-laitteet. Nyt tehdään hauska juttu, eli soundcheck. Meemitalo, mikä teillä on meininki? Chilli keissi! Tänään on se päivä! Nyt on viime hetken valmistelut. Mä nyt tiedän meidän festareissa ja festarikoristeita. Ja mun kasvomaalit, missä kyllä ne on? Ja nyt mä haetan vielä konfetteja, että saadaan hullu keikka aikaiseksi. Ja käy sake vähän festaritarvikkeita. No niin! Mitäs me otetaan? Tarvitaanko puhallettava palmu? Joo, no on kesäfestari. Niin on, se on. Niitä miljoona. No niin, kattokaa, festarit alkaa valmistua. Meillä on jo festarijuliste. Gazellit at Meemitalo, torstai 9.6.19. Meillä on siis tulossa ihan huikea artisti tänne esiintymään. Ja me halutaan pitää huikea huoli meidän artistista. Joten me herkeään huikeen päkkärin. 3 kertaa huikee. Tässä tulee päkkäri. Oh my god, täällä oma ilmastointi. Löytyy sänky, löytyy nojatuolei. Mun on päkkärillä vessa ja kylpyamme. Nyt on päkkäri tarjoilut kuosissa. Siis kattokaa, mä laitan Gazelleille vähän Niko ja Santu juissia päkkärille tarjoilu. Ja tietenkin käsidesiä pitää laittaa tänne, että pysyy desinfiointu. Nyt on kyllä puitteet kunnossa. Nyt vielä tähän oven lappu, että varattu Gazelli. Varattu. Se on tulossa! Niko ja Santu. Tervetuloa!
Tervetuloa festareille! Oh. Siitä tappa yksi. Otetaan punainen. Tervetuloa! Saatko pinkin? Liilan. Mr. Chelsea, mulla on sulle yllätys. Koska sä esiit tänään, meillä on sulle tämmönen hattu. Tää on tärkein. Tadaa! Pitää laittaa tämmönen naamio, jos sulle kukaan ei tunnistua näissä festareissa. Totta. Niin, kukaan ei tunnista mua. Ei mitään ainakaan ei tunnista. Pani tei hypi silmille. Totta. Ai että, lava alkaa olla valmis. Vitsi, tässä tuli hieno, kun tän koristeli. Jengi alkaa tulee paikalle, festarit alkaa. Kohta meillä on ensimmäinen esiintyjä nimeltään Mr. Zeus. Tuleeko ramppikuume? Ramppikuume, ei tule ramppikuume, mutta viikset tipahti, mä saan niin. Kohta uudet. No niin. Me halutaan tää ihan niinku oikeet festarit, niin me hommattiin tänne kasvomaalaus. Piste. Oikea maalari. Hän niinku Mona Lisa, niin mä oon vaan se maalari tällä kertaa. Mä haluaisin Frozenin Elsa. Ei mun osaa mitään sellaista. Mä tiedän mitä mä teen. Kompi, mitä veikkaat, että tuleeko tästä hyvä piirros? Musta tuntuu, että tästä tulee aivan fantastinen. Mä otan muistisääntöä tästä mun tatuoinnista. Sä katsot siitä mallia. Joo. Ai expectations vitsi. Reality. Monan piirros. Näyttääkö samalta? Tossa oli malli. Ei kyllä näytä yhtään samalta. Mutta jos olisi ollut vähän vähemmän vaativampi niin, asiakas, niin totta kai sit se olisi onnistunut. Niin. Kohta alkaa ensimmäinen keikka, nimittäin Mr. Zeus tulee heittää lämpärikeikan. Mä lupasin Mr. Zeuksen hullun show, niin tässä on taustatanssia, nimittäin Mona Ilona. Ei! Ei se mitään tänne piiloon, niin mä kuulun lutsus lavalle. On tullut aika ottaa lavalle ensimmäinen esiintyjä. Yleisö, ootte sitten valmiit? Saan kutsua lavalle hyvän ystäväni, tubettajan, rap-artistin, Talent TV-ohjelmasta tutun Mr. Zeus! Mä vaan mietin, että oispa rakkaan. Kiitos Mr. Zeus. Meidän esiintyjä tuli paikalle, me vetään nyt tuolla soundcheckia. Kohta saadaan festareen pääesiintyjä lavalle. Nyt on tyyntä ennen myrskyä, aivan kohta meidän festareiden pääesiintyjä. Kaselit valtaa lavaan. Mä kohta kutsun kaikki alhaalta ne ylös. Tästä tulee tän kesän paras keikka. Mä oon Imus. No niin, hyvä meemitalo! Tervetuloa! Kaikki yläkertaan! Festarit alkakoon! Moi kaikille, moi! Vitsi, meitä jännittää paljon. Me ollaan oltu 2 kuukauteen keikalla ja sitten me tullaan johonkin tällaiseen olohuoneeseen yhtäkkiä. Sika kuumattavaa. Mikä teillä on meininki? Hyvä! Pistetään homma käyntiin! Voi päästä väärin vaimaatiks me sänkys koko sunnuntai. Ihmelitsä aina kun sä sai, kans muistat taajan kotami. Vaik sun muistuttu sähkölaskusta, on viimeisiin muista muusta susta. Spoilers, ja tää on tän kappaleen ensi soitto, tän nimi on Kuvittele meidät siellä. Kuvittele meidät siellä, valvutti katto ikkuna. Kuvittele kitara ja basso iskuja. Kuvittele meidät siellä, palmutti katto ikkuna. Kuvittele kitara ja basso niskuja. Vapaana valtatiellä, ja vaikka ei olla siellä vielä. Kuvittele meidät siellä, pilvetty meri maisema. Kuvittele elämäni erilaisena. Vapaana valtatiellä. Haluatteko te bailata vielä tänään tää? Mitä kun alkaas? Siinä on itäinen imas. Familia huokaa suuri. Kiitos tosi paljon kaselle.
Sellaiset oli Meemitalon festarit. Kiitos ihan sikana Kaseleille, että pelasti meidän festarikesän. Kasellien uusi sinkku, Kuvittele meidät siellä, nyt Spotifyssa. Videon tiedossa on linkki, käykää kuuntelemassa, laittakaa teidän Spotify-soittolistoille. Ihan seuraava kesäbängeri. Tällainen oli Meemitalon festari. Jättäkää kommenttia, mitä tykkäsit tästä videosta, tilatkaa kanava. Ja laittakaa videoehdotuksia kommentteihin. Tämäkin oli katsoja idea. Nähdään ensi videossa. Se on moro. Tilatkaa myös Mr. Zeuksen kanava. Kuvittele meidät siellä. Palmut ja katto ikkuna. Kuvittele kitara ja basson iskuja. Vapaan valtatiellä. Ja vaikka ei olla siellä vielä.